Moikka moi kaikki, täällä olisi hashtag Vilja. Tässä on Oudou, mun pikkuveli, ja tänään me pelatais vähän Terraria Let's Play. Aloitetaan. Pelattais Terraria Let's Play, kun siis me aloitetaan Terraria Let's Play, siis piti sanoa. Joo. Kakka, noin. Se olisi pommeja oikein. No niin, ja Otto on näköjään siellä taas hakkaamassa jotain kakkaa, joten katsotaan. Mihin se olisi hyvä talopaikan? Tuossa on hyvä. Vähän välttää tasaisesti sitä aloittaa. Tästä näin. No. Näin tasaisemmaksi ja saa hyvän aloitustalon. Miltä näyttää? Täällä taas näyttää hyvältä. Luultavasti joku arkku taas löytyy. Taas. Kuinka syvällä sä aiot mennä? Arkku löytyy. Joo, kuinka syvällä sä aiot mennä? Mennään taas. Nyt se on vaan. Mikä? Sphere. Sphere. Keihäs. Muna. Eiku mitä? Tää on nopea. Niin sä tykit sillä sun keihäs muna. Eiku mitä? Sitten ihan sama. Mut sä tykit sillä kaikkia sä. Jos se olisi parempi. En mä tiedä, mä rakennan tää. Sieltä muuten hei. Itse asiassa muuten hei. En mä oo niin sanonut. Enkä ookaan. Jos sä sanot jotain, niin se ei oo ikinä totta. No niin toinen mulla. Jaetaan puoliksi. Mä voin jäädä kaikki sun puoliksi. Ei sit. Joo, se on just se. Mitä? Mä en osaa katsoa tähän seiniä ja kattoa ja rupee tekee ovia. Tässä on perus 4 talo. En mä sanonut kuutio, mä sanoin 4. Ei se oo ihan sama. Kuutio on 3D, 4 on 2D. Kuutio on niinku semmonen. Katsotaanpas nyt ovea. 2 ovea. Pum. Pum. Pupu! Mene pois. Se ei kaivahtanut täällä. Mitä muita tehdä? Backgroundia. Vaaleja. En saa. Tehdä silti. Mä en tiedä mitä ne ovat, mutta mä teen niitä silti. Oho. Okei, me tarvitaan hammeri. Mä tein oikein uuden hammeri. Nyt on hyvä mieli. No. Ei. Torche. Mä en saa enempää. Hetkoone. Tullipas laimensaan geeliä. Mä tarvin kohta paremmin aseen. Tarvin. Ai jaa, mä luulen, että se oli mulle jotain. Katsotaan. Ja, kaktusmukkeessa. Okei, joo. Mitä? Orava! Pupu! Yes! Slime! Se on mun ystävä. Se on sulta keiliä.
Geeliä, ei geeliä, vaan geeliä. Otto, mitä mä puhun? Katsotaanpas, mitäs tää on. Sieniä. Meidän maa on Crimson. Nyt sienet. Mä löysin chestin. Sieniä Umbrella. Rouppia, Night of Potionita ja Silver Coinia. Tätä vielä tietysti. Ja täällä on alttari. Crimson alttari. Kato nyt, näin käy kun oravat tulee tielle. Tuhoaa kaiken. Tungstenia. Kylläkin sä arvasit ne. Ihan sama. Niin, otat se. Kiitos. Hyi! Mitä? Toinen näistä rouppia on edessä. Melkein joka paikasta saa rouppia. Tulee yö. Ei nyt ekana yönä Blood Moon. Otto, onko se todellista? Eli nää inhoa platformia. No ei kai. Miksi te pikkasen hidasta? Yksi damage kerralla, au. Jes, puolesta oli hyvä. Ja sit kun vielä Blood Moon, niin on paskaa. Eikö kui? Koska mä en päästä tonne ylös, missä meidän talo on. Koska mun täytyy mennä täältä kolosta. Kolo. Katsotaans. Jos mun ääni ei kuulu, niin sit on kakka juttu. Sitten on kakka juttu. Otto, mun lukitaudu meidän talous oli se, et ehkä pääs. Tänne. No ei se heittämään luolis. Mä otan tänne. Siis mä olisin tarvitsen paremmin. Siis 5. Otto, onko sulla mitään aset? On. No. Mistä sä sen veit? Apua! Mitä sä kaidavaat ovea? Apua! Mä laitan tänne bokseja. Mä en tiedä mitä mä teen. Mä kuolen ihan just. No niin, nyt meidän talo on lukittu, sä et ehkä päästä nyt. No kun mä just sanon, että se ei haittaa, koska mä oon täällä. Sä voit avata ovia, mutta sä et voi ikinä päästä ketään sisään kai. Teeks pikaksesta? Mitä? Teeks pikaksesta tuolla mitään? En mä tiedä kuulu sitä videolle, mut... Ei tee mi vaan. Sä kävit katsomassa sun uusimmassa Star Warsissa, sä et tiedä, että me esittiin Chewbaccaa. Jai. Se menee ihan kuulosti siltä. Oho. Tai jotain siinä päin. En mä tiedä. Minä pyörin talossa, joka on lukittu. No niin, kato. Melkein crashas, en ehkä pyörikään. Kai ainakin pyörii. Hey buddy, do you know where in this video is? Oh, no reason, just wondering, so. Ai, joo. Saiko se jonkun vitsimiakan?
Vitsi miakka semmoinen. Mulla on että sä sait vitsimiakan. Se olisi kyllä hienoa, jos sä sait vitsimiakan. Mä menen hakemaan tavaraa. Sä oot jälki siellä jossain luolissa paskamassa. Kyykkypaskalla. Mitä? Mä olin äsken blogin sisässä, jos ette nähnyt. Niin voin sanoa, että olin blogin sisässä. Kakka. Ai se. Tästä läpi. No voi kakka, tää on tää jättipuu, mut se ei jatku alaspäin. Nyt ketuttaa. Ne on niin huonoja generaatioita, kun ne ei jatku alaspäin. Just build it, motherfucker. No niin. Ei, tää on joku star. Ota se. Se voi käyttää myöhemmin. Onneksi on star. Ei, se spawnaa niinku semmosia maanastareita, kun sä tapat joskus tyyppejä. Niin sit sä saat niitä semmosia tähtiä, jotka palauttaa sun manaa. Niin se spawnaa niitä. Ja Heart Statue spawnaa semmosia sydämiä, jotka hiilaa sua 20. Ja kun jos sä tapat joskus tyyppejä ja sulle ei oo helttiä, niin se antaa sulle 20. Niin se spawnaa semmosia sydämiä, mitkä antaa sulle 20. Slimy! Mä tapasin mun puumiakalla, niin aina on dungeoni. Mitä? Tuon dungeonin katolla on vähän jännä generaatio. Täällä on paljon potteja. Mä sain golden keyn. Ihme. No. Näistä ihme jutuista mitä on täällä. Mitä meillä on aika? 12.20. Hei, mä vaan halusin Waterboltin. Mä vaan halusin Waterboltin, mä haluan mitään muuta. Ylin olemaan siellä Waterboltilla on pleikalla. No sulla on tässä, siinä kun me ollaan pleikalla, niin se on aika turha jo. Siinä vaiheessa, ota. Master Throw! Eiksä mikään heitto. Tää jännä tää dungeonin kautta, kun täällä on niinku vettä ja grässiä ja kaikkea. Joku generaatio täällä hienosti. Niinku tässäkin. Toivottavasti tää kuuluu videolla. Tää dungeoni on niinku mannolla. Toivottavasti toi ei haise videolla. Se olisi katastrofi. Kaikki ansupaa mun kanava. Nyt kaikki ainakin tietää mitä se tiedät. Ei ne mitään tiennyt. Hei Otto! No. Kato, eikö se ole hieno generaatiomaailma tässä rannalla? Joo, aika maaginen. Joo. Siitä kannattaa taas. Joo, mä en edes tiedä se on. Mä menen tänne. Täällä on jännää. Joo, me lopetetaan tuossa 15 minuutin kohdalla. Tulee semmosia 15 minuutin jaksoja. Joo, tulee 15 minuutin jaksoja, koska tässä on tämmöstä, mutta me voitais lopettaa nyt ja... Mä tein tähän tämmösen pienen suojan itselleni. Noin. Joten... Tässä oli meidän ensimmäinen jakso Terrariaa. Ja toivottavasti tykkäsitte ja... Me nähdään sitten seuraavalla kerralla, mikä video onkaan nyt sitten tulossa. Ja... Se olisi moikka moi! Moi!